Oikein hyvää huomenta ja lämpimästi tervetuloa LAPE-päiville, vuoden 18 ensimmäisille LAPE-päiville. Ja oikein hyvää Runebergin päivää meille kaikille. Tänä vuonna saadaan juhlia sitä todella upeassa talvisäässä. Ja itse asiassa siitä tuli mieleen, että viime viikolla saatiin Hesarista lukea, että LAPE-toimijoiden Runebergin torttu spesialisti Anna Mooring, jolla on satojen Runebergin torttujen kokemus, arviointikokemus. Eli jos teillä on vielä tälle illalle hankkimatta ne maailman parhaat Runebergin tortut, niin kääntykää Anna Mooringin puoleen. Otetaanpa kaikki tähän ensin esille. Nyt tilanne on ensinnäkin sellainen, että valitettavasti ainakin pohjoisen juna on myöhässä, eli meillä on osa porukkaa vielä tulossa. Ja samoin juna, joka kuljettaa meidän hankejohtajaa Maria-Kaisa Aulaa, on hiukan myöhässä ja hän saapuu tuossa hieman muutaman minuutin kuluttua. Mutta me voidaan aloitella ja palauttaa ensin mieleen, mistä tästä olikaan oikein LAPEssa kysymys, minkä äärellä me olemme täällä. Ja se yksi ja tärkein asia on lapsen ja nuoren hyvinvointi. Me teemme lapsille ja nuorille hyviä, suotuisia kasvu- ja oppimisympäristöjä ja tuemme koko perheen hyvinvointia. Ja näin ollen me tarvitsemme mukaan meidät kaikki toimijat. Katsotaanpas hiukan, kuinka moni täällä nyt edustaa sivistystoimen ammattilaisia. Varmasti pohjoisen junasta saapuu vielä vähän lisää. Ja entäs sitten sote-ammattilaisia? Järjestöjä? Loistavaa. Seurakuntia? Oppilaitoksia, onko täällä? Ja niitäkin löytyy. Hienoa. Kaikkia meitä tarvitaan. Ja se, mikä yksi LAPEsta täytyy muistaa, että me tämä LAPE-kehittämistyö, tämä on jotain enemmän kuin hanke tai projekti. Me teemme pitkäjänteisesti pitkää työtä, pysyvää muutosta. Ja meidän on tärkeää pitää se mielessä kaikilla näillä LAPE-päivillä. Meillä on tänään täällä LAPE-päivällä kaksi keskeistä teemaa. Toisaalta lapsiystävällinen kunta ja maakunta ja toisaalta monialainen, monitoimijainen arviointi ja avun antaminen. Molempia näitä teemoja, ihan niin kuin kaikkea LAPEn kehittämistyötä, semmoisena sateenvarjona kaarena yhdistää tai kokoavana näkökulmana yhdistää lapsi- ja perhelähtöisyys. Meillä on tänään myös hiukan muunlaisia puheenvuoroja. Jo runsas viikko sitten me muutosagenttien projektipäälliköiden päivillä aloitimme pohtimaan vuotta 18, niitä kaikkein keskeisimpiä askelmerkkejä, sitä mitä meidän ainakin pitää tänä vuonna ehtiä tekemään ja mihin meidän pitää meidän ponnistukset kohdentaa. Teimme toimintasuunnitelmaa ja silloin muutosagenttien projektipäälliköiden päivillä aloitimme sen tarkastelun kerrassaan mainioilla hissipuheilla, pitsauspuheilla, joita projektipäälliköt tai jossain tapauksessa muutosagentit pitivät. Tänään kuulemme kaksi maistiaista näistä hissipuheista. Ja sitä kautta voimme täälläkin ikään kuin katsoa tätä vuotta 18 ja sitä kaikkein keskeisintä, mistä me tänä vuonna pidämme huolen. Meillä on tänään myös sitten vielä toisenlaisia puheenvuoroja. Kuntaliitosta varatoimistusjohtaja Timo Reina tulee kertomaan meille yhdyspintojen selvitystyöstä. Siinä puheenvuorossa ehkä katsomme nimenomaan sitten jo kauemmaksi. Mietimme sitä, että mitä on ne toimenpiteet, mitä on ne elementit, joilla me osaltamme varmistamme, että tämä muutostyö kantaa pidemmällekin kuin vuoden 18 loppuun tai vuoteen 19. Mutta ehkä sitten ne kaksi isointa teemaa, kuten sanottu, näillä päivillä on lapsiystävällinen maakunta ja kunta ja sitten toisaalta tämä monialainen monitoimijainen arviointi, jonka ajattelisin, että tämä monialainen monitoimijainen arviointi on myös
tärkeä keskeinen esimerkki siitä työstä, mitä me tulemme erityisesti tänä vuonna tekemään, eli kokoamaan, nivoamaan tätä meidän kehittämistyötä yhteen. Ja tämähän on teema, joka nimenomaan integroi niin matalan kynnyksen kuin erityispalvelutkin. Mutta tähän väliin mä itse asiassa toivottaisin tänne eteen Tuija Åstedtin Päijät-Hämeestä, ja me kuulisimme ensimmäisen hissipuheen Päijät-Hämeen näkökulman.